Mun mielestä parasta Väiskissä on ehdottomasti ollut se, että opettajat on tuttuja ja saat helposti sen avulla niin kuin henkilökohtaista tukiopetusta ja pystyt kysyä niin kuin tunninkin ulkopuolella asioita liittyen kouluaineisiin ja ylioppilaskirjoituksiin ja saat niin kuin vinkkejä. Meillä on pieni lukio ja tiivis yhteishenki, eli kaikki on tuttuja toisilleen. Joo, mikä on parasta Väiskissä? Mä tykkään sitä, että tää on niin pieni lukio ja täällä saa yksityisopetusta melkeinpä, kun on niin pieni lukio ja täällä on hyvät tilat ja mukavia ihmisiä. Mikä on teidän mielestä mukavia asioita Väiskissä? Ainakin meillä on hyvä ruoka. Ja moderninen infrastruktuuri ja omistautunut opettajia. Väiskin oppilaat on mahtavasti hitsautunut yhteen, että missään muussa lukiossa, missä mä oon ollut, ei opiskelijat oikeasti ole näin hyviä kavereita keskenään. Eikä ole semmoista tiukkaa, että tää on meidän klikki, tää on noiden klikki. Moi, mä oon Jari Oukke ja apulaisrehtori. Mikä on parasta sun työssä? Mun työssä parasta on se, että joka ikinen päivä kun mä tulen tänne töihin, niin mä tiedän, että mä teen semmoista merkityksellistä työtä jokaisen lukion opiskelijan ja nuoren hyväksi. Kuvailisitko Väiskiä 3 adjektiivilla? Väiski on välittävä väiski, yhteisöllinen ja tää ei ole kyllä yksi adjektiivi, mutta Väiskissä on pilkettä silmäkulmassa. Sitten vielä kertoisitko 2 syytä, miksi hakea Väiskiin opiskelemaan? Meillä on modernit, monipuoliset opiskelutilat, valtavasti kaikenlaisia etuuksia, kuntosali, välipala, oppikirjat, opiskelijakortti. Ja sen lisäksi niin yksinkertaisesti Väiskistä on vaikea olla valmistunut. Tulkaa Väiskiin!